pyörii. Joo, Johnny Punkhaus, tuolla terve, käs katso vittu, mikä vittu mitä täältä kuuluu. Vai tämmöset pillet, jaa. Tää lomani teho pisti mulle just äsken faksiin, vittu. Mä oon tällasen niinku sisustusideoita, et tämmönen kannattaa hommata tänne vittu niinku punkhautamaan vittu seinälle vittu, niinku saatte ehdottomasti. Toi vittu niinku hyvä, että sielu tähän vittu mestaa. Kyllä. Kyllä. Suomen mestari! Mikä vittu täällä saattaa nyt loppu lässytys? Tervetuloa myös käyn punkhautomalla, niin teillä on hyvä tunnelma. Biis!